Tässä videossa lähdetään selvittää, minkä ränkin voi saada pelkästään pistoolilla. Jos tuot uusi kanava, pistä kaikki kanavat tilauksia kello päälle ja käykää laittaa kaikki koodi arskaa kahdella on loppu item shoppi. Meitä arvostaa erittäin paljon, jos laittaa. Okei, lähdetään ländäämään runetrillsiä. Mä oon nyt varmaan jokaisessa videossa ländäntynyt runetrillsiä, mutta sieltä saa aina kaikki mitä tarvii. Laitetaan meille liketavoitteeksi 300 likeä tähän videoon, niin tehdään uusi video sitten sen jälkeen, kun on tullut 300 likeä tähän videoon. Nauttikaa videosta. Vitun tanelit. Okei, let's see, pistooli. Ei. Mä tarvitsen sen pistoolin pelkästään. Pistooli! Ei! Pistoolin. Elä viitti. Pistooli! Ja kultainen! Mistä on tää näin hyvät lootit? Jumalauta! Silloin kun mulla on joku pistooli challenge. Mä en varmaan koskaan saa noin hyviä lootteja. Okei. Voi jehnatin. Tiedättekö mitä me tehdään? Tästä voi ostaa varmaan pistooli. Ei. Tästä. Missä se vendari on? Eiks tässä oo vendii vittu? What? Onks tästä hävinny? Ei siinä vihu. En mä jaksa. Se tulee puskeen mut. Pistooli! Let's go. Okei, sit mennään. Naps! First, se lisää. Okei, tää pistooli on ihan hemo OP. Tai sininen pistooli. Siis okei, mulla on kutina, että tästä pelistä tulee oikeesti hyvää. Please. En mä jaksa. Siis tää antaa mulle kultasen autojynkynki. Mitä tää on oikeesti? Come on, 3 fragia jo alla. Nice. Okei, mulla on Juu, josi tää. Juu, siinä. Okei, tää on oikeesti aika jees. Tää on oikeesti aika jees haaste. Tää pistoli on legitisti ihan kiva ase. Voi jehna. Mistäkään mä löydän pelaajia? Siinä. Tää pistoli on oikeesti aika What? En mä tiedä, tää näin OP tää pistoli. Ei sitä tajuukka, ei tota pistoli koskaan käytä, mutta toi on oikeesti aika hemmetti OP. Okei, siellä on 2. Elä viitti, veli. Oh my god. Tää oli oikeesti aika lähellä, että mä olisin delannut. Vittu, kun se stiilas mun killi, mä oon vähän ärsyttää. Siellä vihu. Kattokaa tää. Voi jehna. No et sä kyllä osannut pelata, jos lähdetään siitä liikenteeseen. Meillä on kiire hake killei. Meillä on tosi kiire hake killei. Please, älkää kuolko, mä oon tulossa. Se sai tapettu se, mä en jaksa. Mä en jaksa, voi jehna. Siellä on vihu. Mä löysin vihun. Se tulee suoraan linnuilla. Oi jehna. Oi jehna. Ei vittu, tää ampuu. Tää tappaa. Tää ei oo mikään huono pelaamaan. Tää ei oo mikään huono pelaamaan. Mulla onko timmittää vielä korviskin. Onks tälläkin menossa joku hemmetin pistoolihaaste? Mä en jaksa. Mitä menee? Voi jehna vie. Miks tää juoksee? Eikä mä nyt niin pelottavaa. Mitä tää poika tekee vittu? Ei, siis et se ei tuo hyvin mene. Oh my god. Siis mä vaan ounaan täällä oikeesti pelkästään pislalla. Siellä on seuraava uhri, niin sanotusti. Okei, okay, jehna. Oh. No hyi! Oh my god, mä kuolen. Hyi! Meni liian lähelle, chatti delaaminen. Meni oikeesti liian lähelle. Tolle ei saa enää käydä. Onneksi oli vaan lähellä. Onneksi ei vaan ollut niinku pelkästään. Okei, siinä. Voi jehna poika. Unlucky. Tällä ei niin hyvät setit oikeesti. Mä harmittaa. Okei, sieltä tulee uusi. Seuraava.
Siis tää pistoli on oikeesti aika OP-ase. Mä oon yllättynyt, kuin hyvin täällä voi frägää. Silleen niinku oikeesti. Täällä vois pärjää niinku... Okei, pistäkää kaikki tykkäys tai kommenttia, jos te haluatte, me aloitetaan pistolilla. Pelkästään pistooli, semmonen ranked-sarja, että me päästään Unrealia asti pistoolille. Olisiko toi niinku kovaa? Toi ihan hemmetin kova sarja tai joku tommonen. Siinä on vihu jossain. Okei, mennään pelkästään yhdellä pistoolilla. Philippines! Oh my god, you are so bad! Sitten mennään uuteen vaan, uuteen nousuun vaan. Missä toi ampuu? Älä nyt vittu kuole ainakaan vittu poro. Kiitos. Sit sisään. Oh my days! Grave! Kultainen pumppu ois siinä, mut eipä saanut ottaa sitä. Siellä on lisää vihuja. Okei, se tulee autolla, Se ei osaa ajaa, onko sulla ajokortti edes myönnetty? Mitä? What? Miks mä en saanut tossa tappoa? Nice. Lisää. Voi jehna sentää. Tästä tulee erittäin maukas peli. Eihän tää voi tehdä mitään rehellisesti. Sit mennään. Täällä on jossakin fightas. Siino! Mikä tää on? Mikä tää pelaaja on? Pikaksella. Painu pois koiraa. Eikö sä halu ottanut ittees vai mikä homma? Miks sä halu antaa mulle frankin? Okei, enää yksi toppu, niin meillä on 20 pommia täynnä. Voi jehna. Mitä meni? Siis se klaidas johonkin tähän, tässä. Hold up, mistä jätkä on? Se on siinä, mitä Nät, silläkin olisi kultainen pumppu. Että toi höllis vaan rehellisesti. Okei, meillä on 20 pommia täynnä, chat. Tää on oikeesti siisukseen hyvä peli. Siellä on toinen, siellä seuraava. Kattokaa, kun mä läsäytän suoraan kasvoille. Ja näpsuu! Ota siitä. Okei, tää on aika kova oikeesti. Okei, vielä 2 killia on mahdollista saada. Eli meillä tulisi 23 tappoa, jos me löydetään nyt kaikki vaan. Please, löydetään. Onks tässä puskas joku? Where are you? Where are you? Hei, where are you? En mä löydä näitä rehellisesti. Missä nää on nää pelaajat? Ehkä ne on vaan mennyt alueelle. Elää vitsi viitti oikeesti. Missä nää voi olla? Mä en jaksa tämmöstä kämppäämistä. Siellä! Hyvä uutinen, vihollinen löytyi. Se on lootilla! Mikä rotta? Naps! Et sä mulle pärjää, ymmärrän jo. Oisit vaan luovuttanut. Where are you? Hello. Siis mun pitää rakentaa joku Eiffel-torni, että mä löydän mun oman vihun. Ihan oikeesti, herra jumala. Voisko se olla täällä? Ihan varmaan. Elä viitti! Oikeesti mua alkaa ärsyttää tää kuolee jonnekin stormii tai jotain faldavaa. Okei, mä en saanut tappoa tosta. No, 22 tapon voitto, pistoli challenge. Ja katsotaan mikä ränkki me saatiin nytte. Okei, bronssi. Bronssi kolmonen. Miten mä oon näin sukkaränkki? Varmaan sen takia tää on ihan uusi käyttäjä. No ei siinä. Jos te haluatte sitten jonkun sarjan, että vedetään pistoolilla niin Unrealiin, niin pistäkää kommentteihin ja pistäkää tykkäystä. Mutta nähdään seuraavassa videossa. Se on mun puolesta. Morjes!